Lämpöstudio. Lämmintä asiaa kaukolämmöstä. Tänään puhumme pienydinvoimasta lämmöntuotannossa. Tervetuloa. Juontajana toimin minä, Ari Vesa. Vieraanani on tänään energiateollisuuden asiantuntija Mikko Vuorenmaa. Mikon erikoisalaa ovat erilaiset lämmitysratkaisut ja tietenkin kaukolämpö. Kuten muillakin aloilla, myös kaukolämpöaloilla on jatkuvaa kehitystä ja tulee tällaisia ihmeellisiä kirjainyhdistelmiä. Yksi sellainen on SMR. Mitä ihmettä se mahtaa olla? Mä sen verran voin yrittää suomentaa, että pienet modulaariset ydinvoimalat, jotka on tarkoitettu ainoastaan lämmön tuotantoon, sellaisia kehitellään, ollaan kehittämisessä jo aika pitkällä, niitä kehitetään maailmalla, niitä on kehitetty jopa Suomessa. Kerropa, mikä tällainen modulaarinen pieni ydinvoimala tai reaktori on? No tosiaan pieniä modulaarisia ydinvoimaloita, niistä on puhuttu jo jonkin aikaa, aika pitkäänkin voisi sanoa. Sä viittasit ehkä enemmän näihin pelkästään lämpöä tuottaviin, mutta niitä on tosiaan myös sitten sähköä, sekä sähköä että lämpöä tuottavia. Eli tämä pienet modulaariset ydinvoimalat on vähän niin kuin tämmöinen kattotermi tietyn tyyppisille ydinvoimaloille. Ja niissä ehkä semmoisia niin kuin yhteisiä piirteitä on erityisesti se, että niitä valmistettaisiin sarjatuotantona tehtaissa, eli niitä osia pystyttäisiin tuottamaan tehtaissa sarjatuotantona, eli niitä pystytään sitten kasaamaan paljon nopeammin. Eli meillä on ollut nyt tässä viime vuosina, sen jälkeen kun on tavallaan aikanaan 1980-luvulla vielä kun rakennettiin paljon ydinvoimaloita esimerkiksi Ranskassa, niin oli osaamista, oli semmoinen tietty prosessi, niitä laitoksia tehtiin tietyllä kaavalla. Nyt on ollut vähän hiljaisempaa, turvallisuusvaatimukset YMS on vähän muuttuneet, niin nykyisin ei ole enää niin helppoa rakentaa ydinvoimaloita. Ja se on nähty esimerkiksi nyt Olkiluoto 3 kanssa, että se ei ehkä ihan mennyt niin kuin Strömsössä. Mutta se tässä on niin kuin tämä SMRien ydinlupaus niin sanotusti on se, että niitä pystyttäisiin nopeasti tekemään ilman, että tarvii siis tietenkään tinkiä turvallisuudesta tai muusta. Miten nämä pienet modulaariset ydinvoimalat sitten poikkeavat näistä nyt tunnetuista näistä isommista? No niissä on moniakin eroja, toki ne on niin kuin tekniikaltaan hyvin samanlaisia, eli oikeastaan se ero on pitkälti siinä valmistustavassa. Toki näissä SMRistä kun puhutaan, niin ne on yleisesti ottaen pienempiä. Ja nämä nykyiset ydinvoimalat, ne on ollut ehkä enemmän semmoisia niin kuin yksittäisiä isoja projekteja. Ja tosiaan tässä olisi ideana se, että näitä osia pystyttäisiin valmistamaan niin tehdasvalmisteisesti ja siten nopeuttaa sitä koko prosessia. Sitten kun me puhutaan pelkästään lämmöntuotantoon tarkoituista reaktoreista, niin ne on jo teknisessä mielessä vähän helpompia, voisi sanoa jopa vähän niin kuin turvallisempia jossain määrin kuin nämä perinteiset ydinvoimalat, koska niissä on pienemmät paineet ja lämpötilat kuin taas näissä sähkön tuotantoon tarkoituissa laitoksissa. Eli jos mietitään niin pelkkää lämmöntuotantoon tarvittavaa ydinvoimalaa, niin sen lämpötilan ei tarvitse olla hirveästi satasta korkeampi. Sitten jos me tarvitaan sähköä, niin silloin lämpötiloja ja painetta pitää olla ihan eri tasolla. Et esimerkiksi lämpötilan pitäisi olla jossain siellä 300 huitteilla. Sitten toki niin kuin ydinvoimatekniikka, se kehittyy koko ajan, kuten moni muukin tekniikka. Niin näihin pienydinvoimaloihin tulee todennäköisesti myös niin kutsuttuja passiivisia turvaratkaisuja. Ja minkä takia nämä passiiviset turvaratkaisut on niin mielenkiintoisia on se, että ne itse asiassa tarvii minkäänlaista ulkoista energialähdettä. Toisin kuin nämä perinteiset niin kutsutut aktiiviset turvaratkaisut, jotka tarvii sitten jonkinlaisen ulkoisen energialähteen, esimerkiksi sähköä tai muuta. Ja se toki tuo sitten uuden tämmöisen turvallisuuselementin mukaan näihin pieniin modulaarisiin reaktoreihin. Mutta siis on hyvä kuitenkin huomata, että niissä on mukana todennäköisesti laaja joukko erilaisia sekä aktiivisia että passiivisia turvaratkaisuja.
Eli ydinvoimaloita kun rakennetaan, niin tietysti se turvallisuus on se niin kuin kaiken A ja O. Ja lämmöntuotanto on aina paikallista, joten ehkä eroten näistä Suomessa tyypillisistä nykyisistä ydinvoimaloista, niin ne tulisi sitten lähemmäksi kaupunkeja. Mutta tosiaan näiden niin kuin turvaratkaisujen ja muiden takia niin se ei ole niin kuin riski ihmisille. Ja toisaalta taas Keski-Euroopassa se on itse asiassa ollut ihan tavallista, että ydinvoimaloita on aika lähellä asutusta. No miksi lämpöyhtiöt on sitten tuntuu olevan hirveän kiinnostuneita näistä pienistä modulaarisista ydinvoimaloista? Mikä lämpöyhtiöitä niissä kiinnostaa? No lämpöyhtiöille siinä on aika montakin syytä itse asiassa, miksi ne on kiinnostavia. Toki lämpöyhtiöt kiinnostaa aina tuotantopaletin monipuolistaminen. Näissä on tietysti se, mikä näissä houkuttelee myös. Se ei perustu polttamiseen eikä niin raskaasti nojaa esimerkiksi polttoainemarkkinoihin. Se ei käytä sähköä, se on päästötön ja tätä kautta se on sitten myös hyväksi niin kuin huoltovarmuudelle. Eli päästään ehkä jossain määrin eroon siitä, että millainen säätila vaikka ulkona on tai muuta. Se sopii tosi hyvin tämmöisen peruskuorman tuottamiseen, eli se pystyy kattamaan suuren osan siitä verkon lämmön tarpeesta. Toki näissä on se, että näiden ihan pieniin verkkoihin kannattaa rakentaa, eli ne sopii erityisesti niin kuin hieman suurempiin tämmöisiin kaupunkiverkkoihin. Ja isot kaukolämpöyhtiöt on itse asiassa olleet niin kuin todella aktiivisia asian edistämiseksi ja on näistä kiinnostuneita. Et esimerkiksi Kuopiossa ollaan selvittämässä, että mihin oikeastaan tämmöisen pienen ydinvoimalan voisi ehkä siellä kaupungissa sijoittaa. Mutta toki tämä on vielä aika niin kuin aikaisella asteella. Mutta toisaalta ollaanhan niissä jo tietyllä tasolla. Suomessakin on asian kanssa tehty kehitystyötä ja maailma on monessa paikassa. Uskaltaako sanoa, että missä vaiheessa ollaan, koska ollaan siinä vaiheessa, että ruvetaan ensimmäisille hakemaan lupa? Toki nämä ydinvoimalat, erityisesti lämmöntuotanto, ne ei ole sinällään mikään uusi asia. Näitä konsepteja on ollut jossain maissa, esimerkiksi Ruotsissa on kaukolämpöä tuotettu ydinvoimalla. Suomessa tosiaan kehitettiin, en nyt muista oliko 70-80-luvulla jo konsepti tämmöisestä ydinvoimalaitoksesta ja tosiaan esimerkiksi VTT ja LUT kehittää tällä hetkellä Suomessa näitä ratkaisuja. Se on hienoa, että Suomessakin tutkitaan näitä asioita ja yhteistä tässä on lämmöntuotannon kanssa se, että se on nykyaikaista ja on varmasti jossain vaiheessa tulossa, jos yhtiöt toteavat sen hyväksi ratkaisuksi. Vielä ei voida sanoa, että onko se varmaa, mutta asiaa tutkitaan tarkasti. Näin on. Ja tosiaan pyrkimykset on, että näitä ensimmäisiä reaktoreita olisi niin testikäytössä jo tämän vuosikymmenen lopussa ja 2030-luvulla sitten laajemmin kaupallisessa käytössä. Että on myös yksi mahdollinen ala, jolla olisi Suomesta vientipotentiaalia maailmalle. Mielenkiinnolla seurataan, miten asia kehittyy. Tuotannon monipuolistaminen ei ole lämpöalalla koskaan huono juttu ja siihen tälläkin pyritään, kuten aikaisemmin todettiin. Eli tutkimus on käynnissä ja katsotaan, miten se etenee. Kiitoksia. Kiitos.